2 kaistaa ja kaksi per suunta. Ja sit kun siinä on se pieni aukko, niin ei mikään yhteys. Siinä menee nyt se pieni yhteysalue, mutta se on liian pieni mun SLK-mersu. Niin täytyy saada ei lautta, vaan silta. Silta. Oho. Oltimme kalja. Oltimme kalja pois. Joo, se on parempi ottaa Suomen puoli, kun saa se ei ole mellanöl, vaan se on se starkka öl. Se on parempi ja halpa. Entä snus? Käytätkö snus? No mut se pitää hakea sitten sieltä Stockholmin puolelta, kun se on se ainut myyntialue siinä Bären strandin toisella puolella, missä se raja päättyy, kun se tulee se iso Viking Line ja tekee iso aalto ja sit mun bootti menee ihan uppeluksiin, kun mä harjoittelen melomista ja Eskimo-käännös, mut sit tulee häiritsemään, kun tulee iso aalto ja mä oon ihan uppeluksissa siellä. Ja kukaan ei auttaa ja mä huutan jelppe vaan ja mut kukaan ei auttaa, mä yksin oon siellä bootissa. Annan i båten, annan i båten. Yksinään olen siellä kajakkin kanssa ja huuta jelppeä, mutta vaimo katsoo, että se ottaa siellä taas vaan päiden kanssa 1-2 koppakalia pois ja ihan vaan pitää ääntä muuten vaan ja mä huutan jelppeä ja oikeesti yrittää hukkuu. Menee vettä on vesikeuhko ja se on paha asia. Alright, täällä tähän. Kiitos vaan, Börje. Kiitos.